Huumeiden käyttöhuoneet ovat olleet laajalti esillä medioissa sen jälkeen, kun käyttöhuonekokeilua ajava kansalaisaloite keräsi eduskunnan käsittelyyn vaadittavat 50 000 allekirjoitusta. Toimittajamme vieraili neulojenvaihtopisteellä Helsingissä ja kysyi huumeiden käyttäjien ajatuksia käyttöhuonekokeilusta. Seuraavaksi näytettävä kuvamateriaali voi järkyttää katsojia. Haastateltavat eivät esiinny koko nimillään aiheen luonteen vuoksi. Kuinka kauan olet käyttänyt huumeita? Mä aloitin itse asiassa aika myöhäisessä iässä, mutta noin 30 vuotta. Mitä sä käytät? Noita ulkomaalaisia lääkkeitä, Flormidali, tiedätkö, ja sitten Dormikumi on semmoinen. No mä oon nuoresta saakka pistänyt näihin käsiin ja tässä on tulos, niinku lopputulos, että ei oo niinku paljon käsiä jäljellä, niinku, että laskimovaurioita, ei tuu nesteet, joutuu koko elämän käyttämään furessista. Jos ne olisi ollut valotuissa tiloissa, niin sitten ei olisi varmaan käynyt mulle näin, niinku, että kun en tiennyt mitä tehdä. Ja kuinka kauan tämä tilanne on ollut näin paha? Nyt reilu 2-3 vuotta. Niinkö. Sattuuko sua? Sattuu aika paljon, mutta mä oon oppinut elämään tämän kivun kanssa. Mulla on semmoiset omat taktiikat, mä ovet käännän kyynyr päällä ja oppii semmoiset pienet jutut, mutta eihän ne toimi samalla lailla kuin oikeatkin, että sanoisin. Nyt menen suoraan haavahoitoon taas. Onko sulla koti? On. Kiitos Jumalalle. Oletko yrittänyt lopettaa? On. Mä en tiedä, valehteleeko sitä itselleen tai onko liian huonoja työkaluja niin kuin siihen, että mä pystyn vastustamaan sitä. Että mites nyt tästä eteenpäin? Mitä toivomuksia sulla on tulevaisuudelta? No, että pääsis eroon siitä, niin Dormikumista sais elää normaali elämä ja käät parantuis ja elää tän 50 jälkeen niin kuin vähän laatuvuosia. Kuinka kauan sä oot käyttänyt? 20 vuotta. Ja sä oot 39-vuotias? Joo. Mitä sä käytät? Subutexia. Millaista sun elämä on? No se on päivittäin, pitää lähteä etsiä se annos ja oikeastaan ei muuta, että kotona olua sitten. Mä asun semmoisessa kuntoutuskodissa ja siellä on hoitajat, jotka on aamu 8:00 ilta 8:00 ja niiltä voi pyytää sitten apua tarvittaessa ja ne vähän patistaa siivoamaan ja semmoista. Että minkälaisia ongelmia sulla on tullut kehoon aineiden käytöstä? No mulla on tullut monesti semmoisia paiseita, mitkä on pitänyt leikata auki. Ja sitten mulla on tuommoista, nytkin tuossa on tuommoista mustelmia ja turvotusta ja tää joka paikassa on arpia ja näin. Ja millaiset välit sulla on sun perheeseen? Ihan hyvin, että mulla on äiti ja mummo ja pappa ja sisko, kenen kanssa mä juttelen melkein päivittäin. Ja äitin kanssa en niin useasti, kun sillä on kiire ja se on töissä ja mutta mummon kanssa päivittäin. Onko sulla ystäviä? No ei ole oikeastaan semmoisia oikeita ystäviä, että kaikki on näitä käyttäjiä. Että ei ole semmoisia oikeita reiluja kavereita, keneen pystyisi luottamaan täysin. Että oletko yrittänyt lopettaa joskus? Mä oon käynyt 3 kertaa katkolla ja ne on aina mennyt, että mä oon lähtenyt etuajassa pois. Ja mitä mieltä sä oot käyttöhuoneista? No nehän olisi tosi hyvä homma, että olisi turvallinen paikka, missä käyttää ja valvotut olosuhteet ja semmoista. Millaisissa paikoissa sä käytät huumeita? No puistoissa ja vessoissa ja sitten kotona. Jos nämä käyttöhuoneet tulis, niin luuletko, että sä edelleen jatkoisit sitä, että sä käyt julkisilla paikoilla pistämässä? En. Kyllä mä käyttäisin niitä käyttöhuoneita. Että minkä takia? No onhan se nyt vähän puistoissakin, kun pikkulapset kulkee ja katsoo.
jos joku siellä puujuurella piikittää, niin ei se ole kovin kaunis näky lapsillekaan. Että. Jos sä pääsisit irti huumeista, niin mistä sä sit haluaisit tehdä elämällä? No etsiä jonkun työpaikan ja jos löytyisi puoliso jostakin ja semmoista normaalia ihmisten toimintaa. Kerrotko, että kuinka kauan sä oot käyttänyt? Mä oon käyttänyt, no alkoholin mä aloin käyttää 10-vuotiaan, 11-vuotiaan tuli bentsot, imppaaminen, kannabis. 13-vuotiaan tuli IV-käyttö, amfetamiini, suputeksi, erilaisia psilosybiineja, niin kuin sienet, ekstasi, LSD. Oikeastaan koko elämäni aikana on käynyt kaikki huumeet läpi, mitä on vaan. Oletko ikinä joutunut sairaalaan huumeiden takia? Olen joutunut kahden sydänkohtauksen takia. Viime sydänkohtauksen tiimoilta, kun mä siellä sairaalassa olin, niin ne sanoi näin, että se on sun sydämeen on tullut joku vaurio. Koska sä oot käyttänyt niin kauan amfetamiinia. Millaisissa paikoissa sä oot pistänyt? Erilaisissa asunnoissa, vihreissä vessoissa, talvisi varsinkin. Sitten kesällä metsässä. Aina oon koittanut välttää kaikki lasten päiväkodit, leikkipuistot, koska mä kunnioitan, kun mulla on kaksi omaa lastakin. Kaikki ne mä oon koittanut välttää. Mitä sä nyt tällä hetkellä käytät? Tällä hetkellä mä oon korvaushoidossa ollut reilu kaksi kuukautta. Tuntuu siltä, että ekaa kertaa tää tulee kantamaan pitkälle. Koska mä oon aina aikaisemmin lähtenyt hoitoon sen takia, että mä saisin tavata vaikka lastani tai näin, mut nyt kun mä olin kadulla pitkään yksin, niin mä löysin oman pohjani. Mä halusin itse pois kadulta. Soitin sosiaalityöntekijälle. Mä haluin pois kadulta ja hän kuunteli mua. Ja sitten pääsin yksityiseen soluasuntolaan. Siitä sitten se hyvä tie lähti. Jos silloin kun sä vielä käytit aktiivisesti, niin käyttöhuoneet olisi ollut mahdollisuus, niin olisit sä silloin hyödyntänyt niitä? Oisin, kyllä. Kyllä olisin. Huoneet olisi tänne hyvä saada, koska nykypäivän aineet, ihminen ei voi tietää, mitä se tunkee sisällensä.